No niin, moro. Tässä välissä oli aika pitkä tauko, oliko ollut noin kuukausi, jotakin kuukausi silleen. Ajattelin tehdä sellainen lupatteluvideo, kun on nyt yksinään. Joo. En tiedä, miten tässä nyt puhuus. En ollut saanut sitä GoProta. Enkä välttämättä tuossa saamaan sitä GoProta. Kuka se oli, minkä ikäinen on 10, kohta 11. En muista mitä hetkinen. Mun kaveri laittoi, jos siinä jotakin muuta, en muista, niin mun kaveri laittoi siitä, minä olin pihalla, niin mun kaveri tuli tähän, sitten se sanoi tuosta yhdestä ikkunasta, että oli kiittänyt, että kommentti, että minä sanoin, että minkä ikäinen minä olen ja silleen, niin se kirjoitti varmaan siihen 12 ehkä, en muista, tai 10 on. Täällä on kesällä 11, eli kohta. Teen sitten videon, niin mitä saan siihen mennessä se kamera. Jos en tuu saamaan, niin ei tuu kuulu. Aha. Aina. Ei. Tää vitu hyvä peli. Ei sinne tarvitse. Noniin. Suuri kurtuksen Elisa mobiiliaikoista. Jaha. Enpä tiedä mitä se tarkoittaa tuolta. Tai muuten kommentoikaa, jos teidän tämmöistä tutkimat lasit. Tämmöset. Nää ihan aitoa kuluttaa. Ne maksaa ihan vitusti. Mikäs se tyyppi? Nää Ray-Banit. Niin Ray-Ban. Maksakohan nääkin jotakin 400. Se olisi moikka. Lähdetään ensi videon parissa. Tästä tuli vaan tämmönen pikku rupetteluvideo. Se on moi.